Sehän olisi tuota Talavitien tyhjennyksen aika. Tässä on jo tuota pari reissua käynyt viemässä. Ja joo. Kolmas on jousilla ja oli kyllä vielä pari kuormaa, tuolla kolme kuormaa tuolla toisella haaralla. Vähän tämmöstä nikaroota tässä Talavitiellä. Johtaja päivän täältä jo juontanut. Tuosta lähtee sitten seuraava haara. Sain tuolta nyt tuolta suoralta sain tuota kaikki nyt mahtumaan kyytiin. Lämmin tähän sen pari astetta, sen se vähän jäähty nyt. Aika oli sitä aikaisemmin 3-4 astetta tuossa plussan puolella. Nää on pitkät valot päälle, kun semmonen pirummonen sumu täällä. Näkkee tuota henkilövaunuja tai kukaan nyt sattuu vastaan tulemaan, niin näkyy vähän ainakin joku valo. Pirun korkeat lumivallit täällä. Mitä nuo? Nää nyt 1,5 metriä on korkea tuo aaravalli tuossa. Ne ei tää ajovalot ja mikään muukaan valo oikein näkyy, niin pannaan pitkät valot päälle. Jos panen näkö, onko mulla edes kattovalot muuten päällä? Oli. Edellisellä kuormalla tota, no se kohta tulee tuossa se pitkä nousu semmonen, niin eiköhän tullu henkilöauto sillä vastaan. Siis tämä on nyt sitä Aurora-linjaa, näitä Talaviteitä, eli se voimalinja mikä Suomeen tulee, niin täältä nyt tyhjennellä näitä haaroja. Talavitien haaroja vielä pois. Nämä jää vähän niinku rästiin nämä hommat, kun se tuota se saarihomma otti niin paljon resursseja, niin tuota. Ei Venäjällä onneksi ole, nämä justiinsa on semmoisia 2 ja 3 kuorman paikkoja, niin. Ei näissä nyt mikään älytön aika mene, kun näitä tyhjentelee. Vaikka tälle yölle tai illalle nyt yritän saada nämä tyhjäksi tästä. Ja joo, sitten otan tuolta Jällivaaran tien varresta, niin tehas kuorma ja käyn tehtaalla sitten yön päälle näillä näkyy takahto, miten tämä menee. Viikonloppu oli vähän semmonen makoiluvi, no jos ei mikään. No ei se nyt ensimmäinen viikonloppu, mikä meni makkoilessa, mutta meni vähän niinku vuojepotilana. Se perjantai-iltana rupesin niin mahaa vääntämään. Lauantaina sitä piti sitten toimistossa istua vähän väliä posliinille. No se alkoi vähän lauantai-iltana sitten jo helpottamaan. No eilenhän se oli vielä vetopuos, ei jaksanut kerta kaikkiaan mitään tehdä. Ees kauppa ei jaksanut lähteä, pitikö tänä aamuna, maanantai-aamuna sitten kävi kaupassa. Hyvä, että pääsin pihalta pois, kun varmaan 15 senttiä oli märkää lunta sataa, niin sä rupesin Audi kantamaan tuota pohjasta, kun alkoi polantamaan pihaan. Piti ruveta sitten vielä linko kaivaamaan yhden kerran tälle talavelle näköiselle, että saa puhtaaksi sen kartan. Tässä se tulee se seuraava paikka. Siitä pari pykälää pienemmälle heti teliä ylös ja
hiekkaa. Ja voidaanko me tässä välissä puhua tuota talavitien hiekottamisesta. Kuten kuvasta näkyy, niin hyvin on hiekka. 5-6 kilometriä, mitä tämä on tämä juontomatka. Vähän turhan pitkä matka ajaa kettingit päälle. Ja tuolla sitten, no minä näytän sitten tätä lännäkkiä, minä olen tänne hiekkaa jo laittanut, niin pyöräkoneen mies, joka täällä tota kävi tota hiekottamassa, niin se kaivoi sieltä semmonen männikköharju, niin se siitä laijasta kaivoi reijän ja sieltä sitten hiekkaa nosti siihen juontolanssin laittaan kaahallisen, niin siitä on hyvä lisää. Hyvä lisäällä tuota laatikoi. Nyt ei tarvi niinku ujostella hiekottimen käyttöä, kun sitä on mistä laetta. Ja on kunnon hiekkaa, se on ihan semmoista hiekkarantahiekkaa. Tänne minä olen itse ripsinyt tänne näille suorille, pikkusen napsaatellut aina, niin se aina leviää tähän, niin se ei mene tuota nuljuksi tuo raijen. Tässäkin on napsaattanut, niin se on monta kymmentä metriä on hiekottanut tuota. Ei tarvitse tyhjää tuota luiruuta tässä uralla. Tänne se kävi pyöräkone äsken ripottelemassa vielä. Sille ei ihan riittänyt sillä aikaisemmalla kerralla se hiekka. Kävi sitten vähän parsimassa, kuten kuvasta näkyy. Se on tuonnekin näkyy, tuota, varmaan niille linjatyöläisille niin tuota, hiekoten. Tuossa jäi tuohon urareunaan pikkunen kivivasi, sopii onneksi ohi. Täällä on jotkut ohitellut. No katso, sen jälkeen kun minä viimeksi kävin, niin sen jälkeen tuossa kurvaili. Mulla on siinä autossa, mitä siinä on puoli nippua, on 6 tukkia ja sitten on 2,5 nippua noita 3-metrisiä. Justiinsa tuli taas kyyti sieltä, saa kaikki pois. Kerrankin näin. Joo, tämä nyt lähtee tästä, niin lasketaan, se ei ole laskenut monta sataa metriä, vaan nyt se lähtee jyrkkenemään tänne. Ilman hiekkaa, niin melko liukas. Ei, mutta tosi puheessa, jos täällä ei noita tuota linjatyömaata olisi, niin ei näin tälleen hiekotettaisi, kun ne päivällä ajavat tuota, näitä teitä pitkin, niin siksi ovat hiekottaneet tai hiekottivat tämän tien nyt. Näin hyväksi ja osittain meidän takia. Joo, se on pyöräkone kääntänyt tuossa.
tästä se puottaa sitten tuo, mihin tuota juonnetaan. Ehkä sitä ihan päästä hiastimeen. Tässä on tämmöstä, kun ihan tuommoista kuule hiekkaa, niin se tota poika kantoi tuolta lumivalliin, teki reijän ja tuolta otti tuolta harjun kuppeista niin hiekkaa. Pannaan vaan siitä tuota, koukataan vaan vähän keulalla lähemmäs tuu. Pannaan mä taas vähän hiessu. Toi täällähän on vaikka kuimmahauton vielä jäljellä. Vaikka kuimmahauton jäljellä. Pannaan kuitenkin lissi. Riimana perin risu tuohon, kun tuo rautakanki kalaa kattaa tuota sermiä vasten. Onko tässä isoja kivi? Vähän käreillä sillä asiaa. Hyppyyttämällä niin lentää nuo isot kivet pois. Ja lähtiessä toinen puoli sitten. Siitä koukataan. Soppii kiänty. Onko täällä 3-metrisiä, jos tuossa on 3-metrisiä? Pitääkö mulle, minä palaan tuohon toiselle puolen tietä. Mitä tänne on? Ui! Tehdäänpä niinku koneen miehet joskus ruukaa tehdään. Panna tuota samalle kohdalle niin nu. Samat puulajit. Kylläpä on eri jeti lastata kuin nosturi nyt. Siinä pikkusen on vielä, se täältä antaa vähän myöten, mutta. Ei se kuitenkaan siltä tunnu, että se haluaa niin kaatua tämä nosturi. Vähän tuntuu eka kuormaa kuin tee, että. Ei tällä osaa lastatakaan. Eipä paineta, kun ennen letkut vielä. Letkut vielä meni.
Katsotaan miltä se kuulostaa tuota ilman mikkiä nyt mulle. Ei sattu, tota en laittanut mikkiä, kun näytän, että aijaa se kuvasi ilman mikkiä. No joo. No kaataan tota pienet tukit tuota tien laittaa. Nasin. Ja mulla niin ottaa autosta melkein, nostan tämän autosta noita pois. Ei tuu sitten tuota ristiin niitä nosteltu. Kun nyt taas irtää kuiten, niin mulla on 6 tukit on tuossa pohjalla. Niille ei tarvi jättää tilaa, kun ne 6 tukkia taasi olla tuolla eessä päin, kun vähän siirtää tuu. Annan vähän tuonne mettän puolelle tuota yksi kourallinen vähän niinkö pönkkäpuuksi, että ne ei ainakaan kippaa tuonne mettään päin noin pinot. Eikä näitä nyt niin paljon tuukkaa, että tuota kaatus niinkö yhtä mihinkään tämä pino, mutta hyvä se laittaa. Hyvä se on laittaa. Pikkusen niin joka kohdalla vähän tömpsäyttää, että ne tuota painuu visuuksi. Naureskeli siinä kommentissa, että paha olo, eikö miten se kirjoitti, että kun päätelineellä kuvaa, vai minä kyllä tissiliivitelineestä tykkää, kun se on. Sillä on niin suppea se kuva-alue, että se vaan näyttää tuohon. Se on vähän sama niin kuin tuossa puomialla, mutta puomialla se kuitenkin liikkuu vähän se kuva. Pani sieltä Rocksteady-asetuksesta, niin pani mikähän horisontaal, mikähän se oli se asetus, niin se liikkuu niin tosi hitaasti. Pitäis nyt kun päätä kääntää, niin se ei. Siinä on niin se ase, siinä on 4, siinä on eri niitä asetusta, ja sitten on 5 on niin off. Eli jos pannee off-asennolle, niin kun minä käännän päätä, niin se kuvahin liikkuu kamerassa heti näin samalla tahti. Mutta sitten kun panen niitä rocksteadyja päälle siitä, kun minä lähden päätä kääntämään, niin se lähtee se kuvaan niin kuin tälleen viiveellä liikkumaan. Ja se pysähtyy myös viiveellä sitten. Niin se ei tule sitä semmoista tärinäkuvaa. Tärinäkuvaa. Minä jo aloin epäilemään, että onko mulla mennyt tuota se asetus pois päältä, kun ruklannut tuota kameraa, vai ei se ollut, kyllä se oli päällä se
Minä, että kun siitä ei ole viime kesän jälkeen, kun viime syksyn jälkeen niin kukkassa naunut, niin säikähin minä, että nytkö se on lähtenyt pois päältä. Mutta sehän vaikuttaa patterin syöntiin sitten, että sehän akkua syöpi. Syöpi tuota enempi, kun pannee noita lisää toimintoja tuohon päälle. Rasittaa se tuota kameran tuota koneistoa sen verran enempi. Samoin kuin mitä enempi pannee freimejä ja sitten 4K:ta jos yrittää kuvata, niin se on ihan älytön, kuinka paljon se syöpi akkua enempi. Ja muistikorttia se syöpi kans vähän. On se sen näköinen ilma, että tuota kosteus nousi. Saapi se noustahin vielä jonkun aikaa ennen kuin ne nuo lumeet on häviin. Mutta onneksi sitä tuli niinku sitä uutta lunta tuota viikonloppuna, niin sehän sanotaan, että uusi lumi on vanha surma. Niitä hupparitillauksia tosiaan otan vielä ensi sunnuntaihin asti vastaan. Elikkä siihen, mikä se on, 14. päivä sunnunta. Ja sitten kun kaikki ne maksut on näkynyt tuota tilille, niin minä kaikki tillaan sitten niin kerralla. Että Nyt ei tule, mutta niinku ylimääräisiä, että ne minä tilaan vain ne, mitä vaan tarvitaan. Koska siihen tähän vaatetilaushommaan tulee nyt sitten iso muutos, se, mutta siitä minä informoin sitten niinku myöhemmin, niin se Se vähän nopeutuu tämä vaatehomma ja pystyy tekemään varastonkin niitä. Mutta niistä sitten myöhemmin lisää. Mutta nyt otetaan niinkö tämmönen tilaus vielä. Pompsi tilaus. Niin hyvällä tuurilla sitten niin pystyy tästä eteenpäin niin itse kukainenkin tillaamaan ja milloin vain, niin vaikka yksitellen ja tulee lippalakkeja, on mahdollista joko kanavan nimellä tai myös on mahdollista omilla teksteillä saada niitä tuotteita, vaikka lakkeja, pipoja, niin ne pipoista en vielä ostaa. Mutta lippalakkeja, huomioteepaitoja, huomiotakkeja. Mitä mulla kaikkea siinä oli siinä listassa. Teepaitoja tietenkin tavallisia, niitä pystyy minä muutaman otan, niin niitä useampia eri malleja tulee ja tietenkin eri värejä sitten niin. Ja
sanoo, kun minä jos te huomio työvaatteita myös. Myös on mahdollista saada omilla tuota teksteillä. Kuvahommaa ei vielä tuu ilmeisesti tähän vauhtiin, että pystyy kuvia painattamaan, mutta yksivärinen teksti on ainakin aluksi on saatavilla. Mutta semmoista valokuvaprinttiä ei vielä tähän vauhtiin ole mahdollista. Mutta näistä sitten myöhemmin vähän se leikkiintyy tuo homma. Mutta niinkö tämmönen arsenaali ja kategoria homma on niinkö nyt tarjolla. Ei pelkästään kanavan nimellä ole, mutta saavi niinkö omilla hitteksteillä. Tai sitten jos haluaa jotta vaikka omaa itelle ei ottaa takkeja, mihin ottaa tekstejä vaan tulee onnistumaan. Ja sitten joo, no en minä nyt enempää ala selvittämään. Ei ole vielä niinkö, miten se sanoo. Liikaa paljasta, sanotaanko näin. Semmonen hommeliini tulee tuohon lisäksi. Niin ja hupparithan tietenkin on luonnollisesti kans mukaan. Ja nyt tulee ihan kunnon ihan merkkejä. No niin, on se nyt merkkihuppa. Kaikkihan on merkkihuppareita, mutta semmonen niin laatumerkkihuppari. Mulla on paljon kun on huppareita kotona, niin niistä on hyvä vakkoilla. Katsotaan mikä merkki se on hyvä ja mikä ei. Oliko sen? Eikö ne oli mäntytukkia tuossa? Männyn tukki. Siihen ne jää. Eikö oliko Eino ollut lukossa noin jalat, miksi mä näistä? Ja aina kestää se tuossa perkele aika. Suora baan. Tuossa on jotta 6 tukkia, mutta siellä oli tuolla eilempänäkin oli jotta. Jellempänäkin oli jotta. Mitä numeroita tuossa eri numeroita nuo? No ne kyllä periaatteessa tuohon, niin mahtuis kyllä vielä havuja on tuolla, minne minä tuonne seuraavaan haaraan menin. Mulla taas tuonne saa sitä havulle paikka sinne. Minä pistän tuohon nuo. Kuusen tukit pitää vähän siirtää noita mitä on tuossa tienlaijassa. Anna vielä yksi napsu lisää. Vähän noita liikaa, että ei niitä paljon tarvitse. Ei niitä paljon tässäkin. Oho.
siitä ole, tai... No. Se oli joku leukojen välissä, niinpä tiedän. Siitä vaan parina tienlaita puut nurihti kuitenkin yhtiä niittää ne joskus siitä pois. Noin. Missä se oli se lyhyt patikkeni? Oliko se tuolla reunassa? No ei se kovin lyhyt ollut. Varmaan kuitenkin merkikö se siitä. Täällä kyvissähän mulla on ollut lyhyt. Mutta eikö se ole vähän semmonen niin kirjoittamaton sääntö, että aina maasta olevasta erästä niin tuota väliippu. Jaa, eiku perjantai, joo. Nää menen tuonne sinne toiselle haaralle ja siellä on tätä numeroa sitten lisää. Enpä laitakaan niitä alimmaiseksi. Siitä vannaan pajukot, mitä leppää tuo on, kuin kuivia korppujahan nuo tuntuu olevan. Surutta nuri. No. Mennään vaan esiin. Niin ja joo, kahvikuppejahan kans vielä oli. Kahvikuppeja pystyy joko kanavan tuota tekstillä tilaamaan, kanavan nimitekstillä tai sitten omilla teksteillä myös. Ensi tilassa on tämä vaatehommani on ensimmäinen, niin, että mitä tulee saamaan niin, ensimmäisenä. No ei ne pysy nyt. Onnisen. Oi jummijam. Se nyt onnistuu tuohon laittaa vähän niin kuin vierittämällä. No mä tuon suoraan vielä tuosta. Ei se mikään kuvankaan niin oo tuo pino kasaan vaan. Kyllä nyt tämän vertainen niin mennyt. Semmosta. Tiistai-ilta. Ja. Talaviteitä on tyhjennetty ja. Linjapuita on voimalinjatyömaalta taas ajettu, kerätty ja tehty vaikka mitä. Tää käy tuosta hakkee vielä.
pikkutukkia tuohon sahalle, kun oli tota... Sahalle lupasivat jättää portin yöksi auki. Saapi sinne ajan noita tehasmittaeriä pihalle purukkaan niitä. Elikkä tukkimittaus eriä. Saan pois nuo kuleeksimasta. Nollassa on keli. Se oli minä lähin silloin. Mitä oli kello 4:30, 5:00. Paljonkohan oli ollut? Sitä oli 7-8 astetta lämmintä. Ja. Nollassa on. Kirkas on vielä. Tai siis kirkas on edelleenkin taivas, mitä oli. Koko päivä ollut aurinko niin paistanut komiasta. Kävi se tuolla, kun minä keräsin tosiaan niitä, mulla oli havuja autoa otin. Ja sitten kärryssä oli, mitä minä nyt sanon, tää yksi nippu ja sitten 2/3 nippua, niin noita 3-metrisiä oli. Sieltä linjatyömaalta koko sinne ja purin jo kärryn tuonne sahalle ja sitten nyt kävi havut viemässä tehtaalle. Ja mennä tuota siihen lanssiin, mistä minä olin katossa oli kiinni kameran. Siitä käy hakemassa, niin sitä pitää pari kertaa käydä hakemassa. Siinä oli, mitä siinä oli, 70, mitä siinä oli niitä kuutiota. Jos en väärin muista. Niin, taisikö ne käydä kaikki hakemassa? Niin huomenna sitten ajavat ne isot tukit sieltä pois, kun niitä saa pitää saijan. Vähän tämä liukkaaksi on mennyt. Tuossa tuli just tässä mittakopin siinä suoralla, niin suola-auto vasta, niin ihan valakoseksi veti tien suolalla. Kylläkään se kohta alkaa pitokeli olla. Ei se kyllä liukas ollutkaan, vaan nehän laittaa noihin, missä vähänkin liikkuu isompaa kalustaa ja enempi liikennettä, niin nehän suolaa hyväksi. Tuota vaan jännittää tuo maaseututie tuolla, mikä menee sinne lanssiin, niin se ei se nyt hirveen pahaa ole siinä laijassa semmoista sohjoa ja kohmettunutta sohjoa. Ei tyhjää luistele. Ei se niinku sillä liukas, mutta menneehän nyt sillä kiihitysliukkaaksi. Kiihitys- ja jarrutusliukkaaksi. Semmonen. Maanantai-tiistai välinen yö meni juontaessa tulee. Kävi sitten yhden havukormonin vielä hakemassa. Sieltä linjatyömaitahan ne oli, niin. Sieltä toiselta, kun niitä on vierin vieressä, mutta sieltä vierestä toiselta tieltä, niin kävi sitten hakkeet ja haaskuorma sinne. Heillä oli niin kiire siinä. Siellä oli muitakin autoja ajanut ja minä en tiedä kenen autoja ne oli ollut. Äkkiä nostelin puut kyytiä ja lähin vähin äänisiltä pois. Siellä se oli melekonen törmä. Minä jo meinasin, että en laita täyttä, että en ala kokeilemaan. Ja ihan noko oli, kello oli mitään, se oli yhden puoli kahden aikana. Yhden aikaiset asiat. Niin. Minä en ala enää leikkimään, että kun
hilta on niin nätisti mennyt, että minä kaksi nippua otan sieltä perältä ja sitten nipuu siitä Nokilta, kun siinä oli se törmä välissä, niin minä ajattelin mennä se kasilla elttasin tulemaan urkupohjassa ja 800 kierroksen väjätytin ja pidin vaiheen vippua alla, että se hyppää 4 vaihetta kerralla. En kyllä olisi kahtonut, mutta 4 vaihetta se mahtoi hypätä. Se. Hypätä, niin tuot. No siinä taas saa vaihelaatikkokeskustelua aikaiseksi, niin siinä nähdään vaikka se 4 vaihetta menee yli, niin se vaihtaa niin hittaasti ne 4 vaihetta, niin meinasin kun ne 2 nipulle, niin meinasin sammua siihen niskoille, kun mulla oli eturenkaat oli jo tasaisella, kun se vaihto 4 päälle. Ja siitä kun se lähti vetämään, vaan se laskee kierrokset niin alas, niin se ei vaan jaksa lähteä enää, vaan meni se justiis. Sulaa se oli niin kuin se rinne on se siitä liikkeelle lähtenyt 2 nipulla, mutta ei mitään ongelmaa, jos se vaihtaisi sillä sormia napsauttamalla. Sieltä on eri mehtäyhtiö autot ajanut puita, niin tää on niinku puita siellä, niin ne oli puhunut, että he 2 laittaa mäjeen alla ja kaikki lisukkeet päälle siinä, että liimman tönkkilukko tietenkin päälle, niin se sillä juuri nousee. Elikkä siis E-Shiftin tai Optin 2, ei keppivaihe 2. Elikkä iso 1 keppivaihtelija, jos mennään vielä niinkin vanhoihin sanontoihin kuin keppivaihe sanontoihin. Keppivaihe aikana oli aina, sanottiin, että 2 mäki, niin, eli keppivaihteen 2, niin se on silloin jo, sillähän se on jo ihan oikea mäki on. No joo, eihän sitä tullut mitään, tätä kuormahakuhommasta. Sehän alkaa taas tämä ilmaletkuso. Minä en ymmärrä, mihin tuo ottaa kiinni tämä rauta. Sitä ei niin terävää kanttia, minä en usko, että ei ole ollut meidän savotolla, että se ottaisi maahan kiinni, että mikä sen vääntää. Niin nyt on kumpikin syöttöletku. Meni tästä tämä välinippa, se on oikeasti tuolla kiinni. Se murtui ihan kokonaan. Siitä lähti puolet pois. Ja siellä on sisäjenga tuolla. Eli tämä on niinkö ulkokierre on tässä. Mä vapaan tuon lampun päähän. Vielä tauko pitää jäädä värkkäämättä ennen kuin pääsee kotiin. Tässä on niinku ulkokierre tässä. Ja tässä on ulkokierre ja on myös sisäkierre. Niin tästä lähti puolet tästä kehästä poikki, kun se väänsi tänne pulttia vastasi. Ja minä sain sen, minä 2-2 lenkki päällä ja piin tuosta kiinni ja nulla papukaijapihteellä sitten väänsi sen puolikkaan helman pois. Että saan taas tämän letkun tuohon kiinni. Tämä puoli jää ehjäksi täällä. Niin saa ilmat kuitenkin kärryyn. Minä en tiedä mikä siihen ottaa kiinni. Se on vääntynyt aivan pirusti. Ja kun silloin minä viimeksi laitan tämän, niin se oli sunnuntaipäivä, niin sitähän ei päässyt mihinkään hakemaan varaosia. Ja kukaanpa se enää maanantai-aamuna muisti, kun ei kirjata koskaan mitään ylös. Olisi hakenut tätä nippoja. Koska kun mulla loppuu niinkö varaosat tässä kesken. Kun se on tämä käyttöjarruletkuhin, niin se on tuosta nyt poikki. Kun se on tämä telinen väänti, niin se tätä sisäholokkia nippaa vasten väänsi poikki. Siinä on tuossa reikä. Niin.
se pitää puottaa nyt. Menemään hallille, ei tässä auta itkumarkkinoilla. Niin minä menen hallille ja tämä lähtee tämä rauta ensimmäisenä tästä pois. Pankosiirtoletkut välinipalla ja sitten ilmaletkut kans, niin tuuhon panna liitosvuoden. Jatkoliitos. Ja pannalla kiinni johon, siinä on noita reikkiä mihin laittaa. Muuta tuo ottaa tuo rauta pois tuosta. Tuo ei näytä tekevän mitään muuta kuin harmia vain aiheuttavan tuo. Muuten kyllä tuota, vaan tässä nyt tuli nää pari, tai pari, yksi on ollut niinku se ongelmakohta. Se on tuo ollut, tuo letku. Se ottaa johonkin kiinni. Koska kun mikään letku nuista, niin ei jaksa vääntää tuommoista kauheata rautaa. Niinku tässä ei tämä alareuna vääntynyt näin. Käypikö se mukaan niin? Se kyllä saattaa se tietää, niin jos tielle tulossa tai jossain, niin se käypi varmasti niin lähellä, että se ottaa johonkin kiinni. Ei siinä muuta voi olla syynä. Noin ei nuo letkut väännä. Ja miten nuo letkut vääntää, kun eihän ne liiku edes mihinkään. Nehän on täällä. Molemmin puoli on niin kiinni nuo letkut. Niin se on ihan ulkoinen tekijä, mikä siihen nyt aiheuttaa. Niin tuo laittaa ja mikä johtajahi on kehunut, niin paraattori tekee kärry nyt. Jos uuden kärry tilaa, niin no ilma säilytkö vielä saa sen runkopalakin alla. Se voi sanoa, että se on rungon väliltä niin täydellinen kärry sitten. Ne menee tuolle runkopalakin alle. Semmonen. Tuli vähän tynkä ajovuoro. Minkä sille nyt voi? Näitähän sattuu. Mulla meni varmaan puoli tuntia tuossa miettiessä, että miten minä saan tuon liitoksen vaan. Että saan ilmat ees kärri. En kerennyt, se niin vuoti tyhjäksi tuon kärryn, kun se oli rikki tuolta tuo nippan. En kerennyt painamaan musta nappia, että tai tuo matikki ottaa pois se nappipohja, että se löysää jarnut. Niin se alkoi savuta, että minä saan ilmat sinne. Mä tällä minä saan, kun otin tämän osan tuolta pois. Kamppeet kastuko tuossa ja kylmä tarttu, kun makasin tuossa maassa, kun laitan tuota letkua. Kun minä, että onko tämä niin jyrkkä vai eihän tämä ole, tämä on loiva tämmönen luiskamainen tämä. Ei se tässä ei kyllä minun mielestä ota kiinni. Mistä se on? Tässä on kärryn jälkiä. Tuolta on mennyt eturatta. Sehän tää, jos on näillä mai on, jos ottaa kiinni. Se on jossain muualla se on ottanut kiinni. Satana, mutta liukattiin. Oi äly. No niin, tähti taivaskin. Tähti taivas, joo. Äkkiä kiristyy pakkanista on. Kolme astetta. Nollassa oli kun lähdin tehtaalta. Nyt täällä on 3 astetta, kun se näytti pakkasta. Ihan hyvä, että kävin. En tiedä, olisiko tuo kestänyt pirun ajia. Kuorman kanssa. Melekalalla tuossa melekainen nousu tuossa.
tai no, melkoinen, mutta mutka on ja sitten heti nousee siitä vähän se auto, niin kuin auton mittari. Melkoisesti jo. Niin onpahan ainakin jälkeen polettu, niin pojat saapi aamulla kovalla jäljellä ajaa tuosta sitten. Tämä meni nyt vähän häneksen. Häneksen tämä homma. No joo. Mä otin nyt tuon irti. Ja pitää nyt yrittää tähän kehitellä näiden letkujen väliin. Suorat liitokset ja saapin sen suoraan laitettua tänne aisa alle tästä pannalla irtoremmillä kiinni tuo, että ne on tullut aisa alla kaikki, että ne menee täällä nämä letkut. Ihan, että ne ei mitään näe. Se on kato, kun se on Johani ottanut kiinni. Näkkeehän tuu. Saapi yhden kameraa mitenkään. Kato, joka suuntaan on vääntynyt tuo rauta. Se ottaa Johani kiinni. Minä oon miettinyt saakeli tuossa, kun ajoin tuolta metästä tähän hallille. Että mikä se on, joka tuu vääntää. Ja missä tilanteessa. No sen täytyy ottaa Johani. Tien laittaa jo tuonne, kun missä kannakossahan ei ole ajettu, että se on joku tielle tulo on, mikä tuon vääntää. Minä en keksi muuta selitystä tuohon. No, minä palaan toimimaan, niin tulee joku selitys tähän hommaan. Joutuisampi pyörittää tuota kakkosta. Aina nämä yltää nämä letkut, yltää. Saapi tuon rauhan tuosta välistä. Rauhan tuosta välistä. No. Lähtikö se auki? Ai ja melkein. Jos tämä saapin nyt minä löysin tuohon yhdenlaisia nippuja, katsotaan saanko minä niin. Kassa, että ei tarvi aamuun asti ottaa. Lähtikö tuo näin? Ei tarvi ole. Pannaakin tuon ruuvipenkiksi 2-7. Mistä minä saan piettyä sitä kiinni? Pitääkö se ottaa tuolta? Mukava tämmönen makkuuasento töyskennellä. No! Tai sitten ei. Mistä minä saan kiinni sitä tässä? Pietty. Se on väärä alo.
Taisinko mennä tuosta? Tuosta vähän paremmin. Mitä se pyörittää? Ei ainakaan letku. Nyt se pyörittää. Ei hoksannut silloin pyörittää näitä aavia, kun se oli tuossa aisan alla paikallaan. Tämä on aivan rupeellinen tämä rauta. No se mulla oli kans jossain kärryssä oli tämä rauta ja se minä muistin, että se otettiin pois jossain vaiheessa. Siihen panttiin suorat. Suorat ihan just tämän takia. Pannaan tuo kuitenkin, että nämä ei mennyt. No ei mitään muuta väliä ole, kun se on väärää suuntaa sitten pellaa pankosiirrot, mihin on tottunut. No. Mene nyt jengo. Menee nyt jengalle. No. Nui ja. Nui. Ne on siinä. Minä luulen, että näistä tulee hyvää, kun nämä nostaa tänne. Pikkusenhan niin jääpi tähän tietenkin mutkaa, mutta on se kuitenkin parempi kuin se, että ne on täällä 15 senttiä alempana. Tuolta vetelee sitten. Joo. Kyllä tämä näin onnistuu. Ilmaletkuja en vielä ala irrottamaan eriksi, että ne ei mene ainakaan sekaan. Näissä pittuus riittää kuitenkin kaikissa. Joo, laitetaanpa kamera päälle. Pysy ollutko äsken tän päällä, kun se on tullut. Tuomas, piti laittaa jatkopalat ja sitten näitä. Milläpä muulla se oikeastaan jatkaa? Löytynyt. Pitää käydä siihen kysymys, että onko siihen mitään viksumpia. Nuohan on ihan oikeita ilmaliittimiä kuitenkin, että ei mitään kotiviritelmiä. Siihen vetelin kahdella pannalla tuohon. Aina se kun miettii, niin kyllä tämä rauta, jos se on tuossa, niin niin on ilmaletkut, on ne pikkusen ylemmän. Mutta kun se oli se ongelma, että kun tämä vääntyi tämä rauta, kun se oli tuossa pultilla, oliko se tuo pultti vielä, niin näin. Niin, se kun pyöri, niin se löi näitä nippoja, niin nui, pultin kantoi, kun se kääntyi tämä. Se tässä oli ongelma. Ja tämmönen rauta, niin tämä ei vaikka letkut liikkuisi tuossa, niin ne ei vään tämmöistä rautaa. Elikkä se täytyy olla, minä olen tässä puolitoista tuntia touhunut, niin. Minä en keksi tuohon mitään muuta selitystä kuin se, että se ottaa kiinni jonnekin.
Semmon. No, tuli pahan laitettu. Mitä se kello on? 3 aikaa. Pääsee kuitenkin pinolle johtaja sille. Hätä ei lue tästä. Hätä ei lue laki. Tästä ei jää. Tässä on ihan vain normi 1.5 tuuman läpivinti nipatun hydraaliletkuille. Tuo jäi ehjäksi tuo toinen läpivinti ilman nippa. Tarvillisesti läpi ilma, paine ilma tuo läpivinti. Se jäi ehjäksi. Kun se väänsi, se on tässä nyt näköisellä. Tuossa näkyy niinkö. Tuon verran se katkasi sitä. Ehkä tämähän meni tästä. Tästä läpi. Tuosta, no siinä näkyy hitto. Tuo jämä. Millä minä näen sitä puukon. Tuosta oli kiinni, niin se oli puoli kehää oli jäljellä tässä sitä jengaa. Ja minä papukan ja pihtelä väänsin pois se siitä. Ja missä se on sitten? Tämähän se on. Tämä oli minkä minä laitoin silloin sinne yhdellä videolla. Tämä paino tuohon pultin kantaan ja äskettäin sitä laiton paikalle kiristin, niin en älynyt, että se on läpi asti tuo. Eihän tuo pidä tuota mitään tuommoinen. Panin letkun paikalle, niin se alkoi suhisemaan, niin se piti katella vielä sitten yksi tuommoinen. Yksi tuommoinen löytyi tuolta vanha liiti. Vanha liiti, niin siinä oli yksi tuommoinen. Niin sai kassaantua. Siitä hyviä no, kun on nuo messinkin liittimet, että ne tuota. Kun niitä voi käyttää. Siis useamman kerran. Eli kuin liian vanha tuokin. Niin, aina on toimintakuntoisia, jos ei vain jengaa säretä niistä. Nykyään ne on niitä. No ei tietenkään joka paikassa ole, mutta... No tässä on samantyylinen, mutta tämä on... Mitä nämä on? Komposiitti. Tämä on jostain, en tiedä mistä se on. Otettu pois, mutta... Ei, niin, no tuommoisia tuonne... Noin jarruletkuun ja noin. Missään nimessä. No, meni vähän hänekseen se. Ei ollut tuota nauhoitus päällä. Eikä tarvitse alkaa, piti kantaa koko työkaluhylly niin normaalistikin, niin aina työmaalit. On sopivat avaimet. Tämä alkaa kantamaan nuo hyllyt. Lähtee himaan.